Tervetuloa katsomaan JFK:n seuramestaruuskisojen 2023 versiota tänne Järvenpään Vanhankylän niemeen. Minä olen Niko Malinen ja tässä mun kaverina on Oskari Soinola. Tervetuloa myös minun puolesta. No niin, sitten pelaaja esittely. Täällä Oskar Klemetti tällä hetkellä kilpailun kärjessä. Ja Tuukka Rintala tulee kolmen heiton perässä sitten Oskarista. Tuukan perästä löytyy meiltä Aleksi Vaattovaara. Neljä heittoa kärjestä. Ja Aleksin takana kärkikortin täydentää Marko Naskali. Kuusi heittoa kärjestä. Jes. Ja lähdetään pelaamaan ykkösväylää, josta löytyy käsittääkseni Saari. Joo, ringin kokoinen saari väylä. Ja OP-rajan reunalla on sitten droppari tuossa oikealla. Lyhyt ja helpohko väylä. Tarkkuutta vaatii. Hyvä aloitusväylä. Oskar lähtee forella taittamaan ja pääsee helposti. Helpon näköistä on Oskarin toiminta. Ja Tuukka yrittää samanlaista. Vähän ainakin Tuukan kehon kielestä kuuluu, että joo, näin se näyttäisi olevan OP:lla. Vähän ihmettelin kyllä Tuukan foreheittoa, kuitenkin aika vahva rystypelaaja mielestä. Sitten Aleksi. Aleksi, oi, niukasti ja taitaa olla sisällä. Nippanoppa pyörähtää. Ja Markon heitto. Jääkö? Taitaa olla sisällä sekin, kun ei tullut. Saatiin pari heittoa puhuttua sisällä. Joo. Katsotaas tässä vielä. Se on siinä ja tässä. Se on siinä ja tässä. Tää taisi olla nytten Aleksin. Eikö tämä on mun mielestä Marko? Oliko tämä Marko heitto? Tämä on Marko heitto. Tässä sitten vissiin dropsorilta lähtee, onko kolmas? Joo, kolmas heitto Tuukalta ja ei pääse. Tuukka aloittaa ainakin sitten pogilla. Ja Aleksi. Ai. Läheltä liippas. Katsotaan, mitä Marko saa aikaiseksi. Ja sinne menee. Siinä on hyvä aloitus. Ja Marko aloittaa vahvasti. Ja Oskar kanssa. Kyllä. Siinä on nyt Tuukan ja Aleksin kannat vähän ikävä, kun Oskar ottaa heti Bird ykköseen. Näille herralle napsahtaa sitten todennäköisesti plus ykköset tältä väylältä. Aleksille tuli paar. Eli se oli sisällä se Aleksi. Aivan totta. Niin oli. Tuukka otti pokin. Ja Oskari kärki vaan suurentuu. Sitten kakkosväylä. Missäs tässä on nyt? Eli kakkosväylä onkin näköjään siis vanhat kakkosen ja kolmonen on niinku yhdistettynä. Joo, ja pelataan paar nelosena. Suht helpohko paar näköjään, että kyllä. 3,3 sen keskiarvolla. Ja kuitenkin vaan 135 metriä, jos tässä ei mitään mandojakaan ole. Joo. Niin tota, ai. Ikävästi nappas tuo koivutuksesta. Vähän käänsi yli, en toki muistaakseni tuolla on tota rämettä. No ei mennyt sinne asti. Hyvin jäi peleille. Katsotaan, mitä Aleksi saa aikaan. En ole itse Aleksin peliä niin nähnyt, että ennen nähdä. Joo, en ole itsekään. Pelaaja on kyseessä. Joo. Ihan smoothie fore. Kyllä. Varmaan väylällä. Ja Tuukka. Tuukka on tunnettu pitkistä heitoista. Kyllä. Sinnehän ja se uiskentelee. Siellähän se on. Ringin reunamilla väitteisiin. Ihan putilla. Tämä voi olla Tuukan pelin kannalta erittäin iso juttu.
hetkeksi painaa. Rennalle retkeen ja foreen, kun rystyhän toi oli. Kyllä. Tuossa on mun mielestä aika huoletta niin kuin heittää tonne puihin, kun se yleensä nappaa aika näppärästi tuohon ja sitten se pysähtyy siihen johonkin ringer-laitamille tai sisään. Ja Marko painaa foren, pysähtyisikö siihen oksiin kivasti? No eipä sen tarvi, kun sehän sinne uiskentelee ihan bullseye. Kyllä. Onko tässä nyt sitten eagle-puttia? Ai, ikävä oksa osuma oli kyllä. Katsotaan, mitä Akseli saa aikaan. Aleksihan se oli. Aleksi. Hyvin jäi. Tuukan pirdie. Kyllä. Hienoa. Hyvä nollaus siitä. Ykkösväylän pokista. Katsotaan, mitä Oskar saa aikaiseksi ja pirdien kanssa. Ei päästä Tuukkaan yhtään lähemmäs. Kyllä toi osku aika varma tosta ringin sisältä. Ja Aleksi painaa baarin. Ja Marko siitä napauttaa. Pörni myös sieltä. Hyvä. Ja seuraavalle väylälle. Väylä numero 3, 81 metriä. Elikkäs väylä menee tonne niin kuin loivasti oikealle. Tuohon lipputangon vierelle. Tää on vanhaa Vanhankylänniemen layouttia. Tää on jo sitten ensimmäinen, joka on pelannut yli paarin keskiarvolle. Joo. Haasteena tässä on tosiaan saada se jäämään siihen korin tasanteelle. Oskarkin on kämmen pelaaja, niin yleensä tulee just aika tolleen viuhaan. Joo. Ja sitten yleensä pomppaa tuonne vähän pidemmälle, mutta on se ihan putilla siinä. On. Ja Marko laittaa väylälle se jäi. Kyllä, aavistuksen käy yli. Tuukalla turhautumista. Ja Aleksi painaa kauniin foren. Ja siihenhän se jäi kivasti. 3-4 metriä. Tässä on nyt sitten erittäin mukava puttigriini pojilla tulossa. Tuossa on tuo järvi suoraan. Pääsee yleensä tuulemaan aika kivasti. Marko taittaa forella sieltä. Vähän jäi ehkä aavistuksen kauemmas, mitä ajatteli. Katsotaan, mitä Tuukka saa aikaan. Näyttää hyvältä. Oi. Läheltä liippas. Ja Oskar. Oi. Ottiko tuuli sitä varmaan järvituuli, mistä puhuttiin. Joo. Vähän näytti nostavan sieltä pohjapaljosta. Markolla nyt 3 tosta. Paha sanoa, meninkö oikealta ohi vai meninkö ali. Aleksi. Olisi nyt tarkoitus kaventaa. Kyllä. Ja kaventaa. Kyllä. Hienoa suorittamista. Aleksi on tuommoinen nikkemäinen nosto tuosta lähietäisyyden. Erittäin yksinkertainen liike. Toimiva puttityö. Katsotaan, mitä Oskar saa aikaan. 5 metristä. Kyllähän se taittaa. Ai. Siinä kävi putti lapsur. Ai, tuplabogi Markolle. Ja Tuukka käy siivoamassa paarin pois. Tyytyväisen näköinen mies. Kyllä. Sitten on, taitaa olla taas joku ekstra väylä, mikä ei ole kiinteässä layoutissa. Joo, elikkäs par 4 200 metriä. On kyllä hieno väylä. On kyllä. On. Pelataan tuonne niin kuin vanhan vitosväylän korin suuntaan. Joo. Lähteekö tästä parkkipaikan kulmalta? Joo. Ja tasan paari keskiarvoon. Aika hyvä väylä siis kyseessä. Kyllä. Väylällä tuli kommentti sieltä. Olet joutunut.
on varmaan se, mitä tässä haetaan. Tasasta suorittamista väylälle. Ai, nyt näyttää Oskarilla vähän kippaavan OB:lla. Eli tämä tie varmaan sitten auttaa tässä. Joo, näyttää olevan, että tämä vasen nurmialue on niin kuin inbounds. Tuukalla erittäin kaunis ja pitkälle liitävä. No, korilla kohta. Hyppyputilla. Ja Markolla, ai että, kippaako sielläkin vähän? Tämä tien kautta skipillä takas. Ei. Ei. Lähellä oli. Lähelläkään. Joo. Jatketaan siitä, mistä kiekko meni. Kyllä. Siitä varmaan väylää pitkin, mutta maailman hyvä distanssi. Koittaa sitten selvitä mahdollisimman vähällä siitä eteenpäin. Tämä on vaikea heitto Forella. Mutta kun Forella osaa pelata, niin ei se vaikeeta ole. Kyllä, ja tuntee nuo kiekko saa kulmansa, niin se on erittäin helpon näköistä. Hyvännäköinen rystyheitto. Tuliko sisälle? Kyllähän se taisi tulla, joo. Kakkosrinkiin sanoisin. Ja Tuukalta lähestyminen. Joo. Joo, siinä tehtiin. Se on tuo pitkä heitto, niin helpottaa sitten tuo kakkosheitto aika huomattavasti. Juuri näin. Ja Marko laittaa sinne rinkiin. Oi, ja Haleksilta hieno haku oli. Oskar. Sieltä varmasti ringin reunalta. Ja Marko laittaa hyvän putin sisään, mutta OP teki siitä nyt bogin. Putti oli kuitenkin tärkeä ton viime väylän kannalta, että siinä kuitenkin vähän otettiin harjoitteita, niin nyt sai tommosen jämäkän putin tohon. Kyllä. Eikä mitään ylimääräisiä suorituksia. Ja Oskarille kanssa bogi, Tuukka vähän kaventaa. Kyllä, hyvä pääri Tuukalle. Sitten väylä numero 5, par 4, 168 metriä. Onko tää kuule ihan, tää on alkuperäisiä ihan väyliä? Elikkä se alkuperäinen Vanhiksen kutosväylä. Kyllä. Ja alle parin keskiarvolla ollaan pelattu nyt, niin odotetaan kärkikortilta kuitenkin nyt tuloksia. Onko himpsun verran ylämäkeä, ellen ihan väärin muistuttaa? Joo, taitaa olla ihan himpsun verran. Siinä on tommonen pieni laakso. Pieni laakso. Tuukalla käynti kyllä nyt yli. Joo. Yrittää kyllä varmasti mahdollisimman pitkä. Mut melkein vois sanoa, että väylällä. Kyllä, on tossa lähellä. Ai. Onko siellä pieni vastatuuli ehkä? Jäikö tielle? Oli vähän liikaa kulmaa, eikä päässyt siihen. Joo. Katsotaan, mites Oskar saa kiekon lentämään. Rollerilla lähti. Ja sinnehän se rollas. Minne asti se menee? Miestä hymyilyttää. Joo. Meillä ei nyt ole mitään hyvää, että mihin se kiekko päätyy. Marko laittaa varmasti väylälle. Kyllä. Se on. Ja taisi Aleksilla olla kyllä OB. OB:lla. Katsotaan, jäisikö se nyt. Vähän jätti pitkän putin. Osko oli tuolla vasemmassa reunassa. Ja sieltä pääsee putille. Kyllä. Rinki. Ja Marko laittaa. Siinäkin taisi olla vähän kyllä, ehkä mientä vastatuulta voisi niinku olla. Jotenkin kyllä tuntuu. Väittäisin suuresti, että tuolta järveltä tuulee. Jotenkin painaa tuonne korin vasemmalle puolelle. Tuukka tietysti pelimiehenä katsoo, että järveltä tuulee, niin pelaanpa Forea, se painaa sen vaan tuohon korin juureen. Hieno heitto Tuukalta. Sitten olisi tärkeä pari. Joo, kyllähän se nyt järveltä tulee.
Ai. Rohkeasti kuitenkin yrittää. Joo. Propsit siitä. Kyllä. Joo. Oskar laittaa pirdien sisään. Ja Tuukka myös. Ja saako Marko? Saa Marko paarin seivattua. Hyvä putti. Ja Aleksille tästä taitaa nytten tulla. Tässä on vissiin viides heitto. Joo, eli bogi heitto. Kyllä. Sitten väylä numero 6, puhar 325 metriä ja pelannut 3,3 keskiarvolla. Haasteena tässä on saada jäämään se tohon. Kato, sinä on tuotu tommonen, onks toi niinku... Kumpaskori. Niin, nyt on vähän... No, se selvinee. Se selviää kohta. Joo, se selvinee kohta. Selostaja jännittää itseään. Joo. Kunhan tuosta ekasta möröstä nyt selviää. Niin... Ai Tuukka, juuri ja juuri päästä on koivun oikealta puolelta. Siinä on yhtä pitkä matka molempia. Tämä ei ole meitä vielä ihan hirveästi auttanut. Joo. Jos Oskar antaisi vähän valoa tähän asiaan. Se on ainakin nostolla tuohon koriin. Joo. Nyt jännittää, että pelataanko me siihen koriin. Mutta toisaalta 125 metriä, niin ei, olisiko se se? Oli pidempi. 125 metriä. No kun muistaakseni, se ei ole kyllä niin pitkä toi OG-väylä, että... Voit olla oikein. Nyt lähti hyvällä. Siinä on kuitenkin aika paljon matkaa. Tämä oli hieno heitto kyllä. Aleksilta. Ja siihen nostolle, tuohon vanhalle korille ainakin, että katsotaan nyt, että... No nyt me ehkä saadaan selvyys siitä, kun Marko laittaa. Ei kyllä saatu vieläkään ehkä nyt selvyyttä tähän hommaan. Tämä on kyllä nyt varmistu. Nyt varmistu. Valkoiseen sitten pelataan. Eli pelataan tuonne valkoiseen. Ja Oskar laittaa birdie putti. Ja nostolle. Pari korttia seuraa. Lähteekö Tuukka hakee? Totta kai. Kyllähän se lähtee. Hyvä leijä. Hyvä leijä. Ja Markolta turvallisesti sinne. Korin juureen. Juuri näin. Minimoidaan vahinko. Oskarille paari. Taitaako kaikille nyt tulla? Olisiko Markolle tulee neljä. Joo. Joo. No, on kyllä haastava väylä, että kyllä aika täydellistä heittoa vaatii, jos sinne haluaa päästä. Kyllä. Sitten meillä olisi 7 väylä, par 3, 70 metriä. Taitaa olla nyt taas tämmönen saariväylä. Saariväylä ja onko... Marksman kori, kyllä. Vähän haastetta puttipeliä. Joo, mielenkiintoista. Katsotaas miten tässä... Haastavintahan tuossa nyt taitaa olla päästä tuohon rinkiin. Niin, kyllä. Tääkin aika lailla paarin keskiarvoa tosi pelannut. Kyllä. Sisälle taisi päästä. Aika nippanappa pojat jättänyt tähän asti. Kyllä. Parantaako Aleksia heittää vähän turvallisemmin tuonne pidemmin? Tämä on paha, kun yleensä tuolta oikealta vähän tuulee, mutta... Ei. Luolastolppaa. Joo. Jääkö Markolla vajaaksi? Vähän matalana. Matalana lähti kädestä. Ei ole hirveästi mahdollisuuksia. Ei. Siellä taitaa olla Dropson tuolla tien vieressä. Joo. Aleksi koittaa. Ai. Hyvä runi. Oli. Ja hyvä. Tykkään tuosta putista. Joo. Marko yrittää. Olisiko mennyt leveämpää koriin? No olisi ainakin nuolassut ketjun. Joo. Näytti vähän siltä. Ai ja toi olisi mennyt kyllä leveämpää kanssa. Että. Hyvä putti. Kiva tämmönen pikku twisti tähän. On. Ei oo kuitenkaan. Ja se on kaikille sama. Niin, se on kaikille sama. Juuri näin. Kyllä. Ei. Nyt ryösti kyllä. Siinä olisi.
Siinä oli mahdollisuus ottaa vähän Oskaria kiinni, mutta nyt kävi näin. No, mutta hyvä pari. Joo. Ja Markolle siitä bogi. Ja sitten Aleksi täpäyttää kanssa bogin siitä ja Oskar paari. Mielenkiintoinen väärä. Ihan kiva, kiva twisti kyllä. Kyllä. Se on kyllä harmi, että tuolla Vanhankyläniemessä ei ole enää täyttä 9 päällään. Sitten tää taitaa olla ihan kiinteä vanha kasi ollut. Joo. Aikoinaan, että avaus tonne mäen päälle ja onkohan kori tuossa reunalla vai veikkaatko, että onko työnnetty tonne oikealle pidemmälle? No kyllä mä ainakin toivoisin, että se olisi työnnetty tonne oikealle pidemmälle, mutta näyttäisi olevan, että se olisi tossa. Niin. 3,4 keskiarvolla kuitenkin pelannut. Joo. Ja kyllä se sulle taitaa olla siellä oikealla. Täällä ei mun vanhat silmät ole. No kyllä se nyt vähän näyttää. Ei kun katsotaan, kun on se siinä. Puun takana piilossa. Vanhat silmät valehtivat. Joo. Joskar laittaa takaovesta vähän, siis. Joo, vähän kaukaa. No. Putilla. Se seuraava väärän tiilleen. Niin. Ja Aleksi. Siihen rinteen. Joo. Mielenkiintoiset tilastot kyllä, niin kuin 3,4 tohon korin paikalle. Kyllä. Mutta vaikeushan tuossa on just se, että jos sä et pääse puttaamaan, niin sit se on vähän tuommoista rämpimistä. Joo. Tässäkin kuitenkin aika jyrkkä tuo, että sä et välttämättä näe korjaa tuosta. On. Ja kriini on just nimenomaan nopea. Että jos se tuohon rinteeseen menee, niin se on sitten heippa. Se menee pitkälle. Tuostakin näkee, tuota kantoa löytyy siellä sun täällä. Niin vähänkään väärä pomppu. Niin. Ja sieltä se löytyy. Siellä se on ajamassa. Katsotaan miten. Alarauta. Käytännössä. Ja Aleksi painaa pitkää puttia. Oi. Hyvä yritys. Taisi kutitella tuota oikealta puolelta. Joo. Ja Marko samanlaista. Mutta sisään. Hyvä putti. Hyvä kolmo. Tuukalla. Hyvä putti. Kyllä. Joo. Ei yhtään ylimääräistä energiaa tuhlattu siihen. Tuloskortissa ei ole kuvia. Juuri näin. Alekselle pogi sieltä. Ja Oskar. Paari. Hyvä. No sieltäkin puuttuu näköjään parit ketjut. No mutta se on kaikille sama. Niin on. Edelleen. Edelleen. Joo. Sitten vanhalle 9 väylälle, että tämäkin on alkuperäistä vanhiksen layouttia. 65 metriä par 3 alamäkeen. Onkohan tähän heitetty minkäännäköiset OP:t, uskotko? Jossain kisoissa mä oon nähnyt ainakin, että toi viimeinen oja on ollut tota. Jos on pelattu jotain bootkerhosarveja, niin se on pitänyt saada tuonne vitalle kaistalle. Joo, juuri näin niin kuin Tuukka. Kyllä. Tuukka heitti. Hyvä rystyheitto kyllä Oskarilta. Harvoin näkee rystyheittoja. On se toimiva Oskarilta. Peli. Toimiva peli siellä. Ja sieltä kanssa. Hyvin turvallisesti sinne nurmikolle. Joo, siellä on kans. Kärkikortti tekemistä. Joo. Siinäkin ehkä muutama ketju puuttuu, mitä tälle tarkalla silmällä kattelen. Tässä on. Olisiko meillä mahdollisuuksia saada tästä kuulle? 2/4. Niin. Kolme neljästä.
3-4. Joo, näitä sattuu. Ja sitten frontin viimeiselle väylälle. Joo. 73 metriä par 3. Pelataankohan me kuule nyt tuohon oikeaan koriin tosta? Et onks tää vähän tämmönen niin kuin oikealle kaartava, tämmönen pikku doglegi? Kyllä. Voi myös olla tosin aika suorahko heitto. Niin onkin joo. Mutta tosta piknikpöydän yli jo antaa kiekon tehdä työtä. Joo. Onneksi ne on nyt pitää perhettä syömässä. Totta. No tuukka näyttää aika mallisuorituksen siitä. Hienosti pelattu. Ja mitäs Marko laittaa? Samanlaista. Vähän vajaampaa. Saa nähdä, onko tuo puu, miten on pelissä tuossa tuon tiellä. Ja Aleksi. Hyvä tommonen nostattava fore. Sinne ringin reuna, millä sanoisin. Joo. Mites oskurit? Osku pahtaa sinne rinkiin. Veikkaatko, että auttako tuo puu sun? No, auttaisi ehkä vähän. Olisi ollut vähän enemmän oikein. Hyi. Hyvä ajo sieltä Markolta. Ja Aleksi. Tästä voisi olla 12 metriä ehkä jäänosti. Omeen putti. Kyllä. Ja rupeaa Aleksi lämpeä hienosti. Kyllä. Ja Oskar laittaa birdin varmasti sisään. Jahas, Tuukalla kävi taas tämmönen klassikko. Niin sanotusti liian keskellä. Niin, eipä tullut nyt sitten enää voi mitään tehdä. Joo. Joo, tuo on keskituppa, kun se kolahtaa, niin se saattaa vielä sieltä sylkästä ulos. Joo, siinä nähdään. Mutta joo, frontti pelattu. Ja onko ero sama kuin lähettäessä? Joo, ero taitaa olla sama, eli 3 heiton ero on Tuukalla ja Oskarilla. Ja Aleksi ja Marko sitten jäänyt vähän tuohon. Pari heittoa lisää. Joo, mutta näin.